No niin, eli CarPlay on applikaation nimi täällä työpöydällä. Tämän näköinen kuvake käynnistää se ensin. Ympäristö on iOS tässä tapauksessa. Eli CarPlay on tämmöinen pysäköinnin palveluvalikko. Täällä on pysäköintikohteita täällä Suomen maasta, valtakunnasta, erilaisia kohteita, pysäköintitaloja, pysäköintialueita ja niin edespäin. Ja tämä aukeaa tähän kaupunkivalikkoon, että näkee kaupungeittain, että mitä pysäköintikohteita täällä on tähän CarPlayhin liitetty. Ihan ensinnäkin tätä alhaalta, niin täällä on suosikit, sinne voi laittaa omia suosikkikohteitaan. Sitten on karttavalikko tai karttanäkymä, käydään se kohta läpi. Tosiaan kaupunkilistaus, täällä on nyt tämmöinen toistakymmentä kaupunkia, 30 kaupunkia ja tosiaan testivaiheessa vielä. Sitten on CarFinder-palvelu, eli voi ottaa kohteesta tallentaa paikan, ottaa kuvan ja sitten navigoida takaisin hyödyntäen sen laitteen omaa navigointipalvelua. Tämä toimii esimerkiksi hyvin tuolla katupysäköinnissä. Mutta mennään tähän itse listaan, eli täällä näkyy esimerkiksi Tampereella on 77 kohdetta, niin valitaan sieltä tuo Tampere, jolloin se näyttää erinäköisiä kuvakkeita. Vihreä kuvake tarkoittaa, että sinne on ihan dynaamista tietoa. Eli se tarkoittaa, että siellä on sen hetkinen reaaliaikainen tieto, että paljonko siellä on vapaita paikkoja. Sinistä on semmoisia, missä on taas, ei ole vielä kytketty sitä reaaliaikaista tietoa. Täällä kun valitsee kohteen, vaikka tuolta P-hämpin, niin se antaa tietoista pysäköintikohteesta. Siinä on sen sijaintitietoa, palvelutasotietoa ja täältä voi sitten olla erilaisia palveluita, kuten pysäköintipaikan varaaminen tai niin edespäin. Tästä voi ottaa suoraan navigoinnin tällä lailla. Nyt se näyttää, että tässä on se reitti ja se hyödyntää tosiaan tämän laitteen omaa navigaatiota. Ja täällä voi laittaa sitten, että aloita, jolloin se antaa niitä ohjeita. Mutta mennään takaisin tuohon valikkoon nyt vielä. Niin mennään tuonne applikaation puolelle. Tässä näkyy pysäköintikohteita, CarPlay ihan Google Mapsin päällä. Mennään tänne vähän valtakunnan tasolle, niin nähdään näitä CarPlay-kohteita täällä. Oho, käänsin sitä pikkusen, niin se teki tuommoisen kohdan. Eli siellä näkyy CarPlay noita kohteita valtakunnassa. Täältä voi sitten valita aina sen kohteen, mihin haluaa mennä ja sitten aloittaa sen navigoinnin. Toi CarFinder-palvelu, siitä sen verran, eli tästä voidaan tallentaa sen tämänhetkinen sijainti, näin. Ja sen jälkeen, kun paikka on tallennettu, niin sitten voidaan lähteä jonnekin palveluiden piiriin. Ja kun halutaan takaisin pysäköintipaikkaan, niin pistää navigo pysäköintikohteeseen ja sitten se alkaa navigoida. Nyt me navigoidaan samaan paikkaan, missä paikka on tallennettu, niin sen takia sitä ei tule hyvää tietoa. Mutta tämmöinen on yksinkertaisessaan CarPlay. Tämä on suosikkivalikkoon nyt siellä näyttää Koskenparkki ja P-suosikkeessa. Tässä on lyhykäisyydessään CarPlay. Kiitoksia.